Morjesta vaan kaikille sinne kotisohville tai missä nyt video katteleekin. Hyvää kesää kaikille vielä ja täällä vähän tuulee täällä ulkona, mutta meikäläinen ajattelin, että mä lähden vähän käveleen tästä. Meen tohon vähän matkaa kävelen tonne uimarannan suuntaan katteleen sitten. Sitten ihan läpsyttimillä mennään, Lidlin läpsyttimet, erittäin loistavat, kiitos vaan lahjoittaneelle Lidlin läpsyttimistä, että erittäin loistavat kengät. Ja nyt alkaa jo koronastakin jo vähän hellittää, tää olo paranee paremmin tästä koronasta, että ei olla enää niin semmonen kipeä sitten olo, että jaksaa vähän liikkua ja ulkoilla tässä, niin ei oo semmoista enää, että olisi niin semmonen, mikä tiistai, mikä se lauantai oli silloin, se päivä silloin, se lauantai, se juhannuspäivä, niin on siitä onneksi selvitty ja muustakin sitten, ettei kurkkukaan enää niin kuiva ja semmoista pikkusen sitä on sitä kurkku kuivana, mutta kyllä se tästä. Katellaan. Ei muuta kuin ulkoilusta. Katellaan lisää tässä. Hetken päästä lisää. Nyt ulkoillaan vähän sen. Joo, täällä sitä nyt sitten mennään ja päästään varjoon. Tässä on mukava variosa. Nyt sitten mennään tässä. Täällä mukavasti tuulee ja mä otin kyllä digikameran mukaan, että jos valokuvia jätkisi tässä samalla ja tällaista, niin kävellään tässä sitten mukavasti, tässä mennään ulkoilemassa. Ja mä en tiedä, onko täällä kuinka kauheasti sinilevää sitten tullut täällä ulkona sitten sinilevää, että olisi voinut ton istuinalustan ottaa mukaan ja sit voisi istua jossain, mutta täällä nyt tuulee rankasti täällä. Tällä puolella nyt tuulee, mutta ei anneta sen sitten haittaa, tämän tuulen ei anneta haittaa. Että lähdin vähän kattoon, että onko täällä kuinka paljon väkeä täällä uimarannalla. Niin vähän piilosta kattelen, sit mä en ihan mene sinne. Oho, tossa on noita takiaispalloja, niitä on joskus heitelty noita takiaisia vaatteisiin, kun ne jää vaatteisiin kiinni. Sitten on tietyt, tossa ei ollut niitä pihlajanmarjoja, missä on se ne siemenet tai se, niin kun niitä laittaa pairan sisään, niin se on semmoista, rupeaa kutiaan niin kauheasti. Joo, mukavan viileä tää ilma täällä. Tuulee mukavasti. Joo, jatketaan tästä sitten, että minkälaista ilmaa täällä on. Täällä on muutamat täällä mattopyykillä ja semmoista niin. Mut mä jatkan matkaa täällä, niin katellaan taas. No niin, nyt on käyty uimarannassa kävelemässä. Joo, uimarannalla on käyty vähän kattelemassa, että ei ole paljon väkeä. Vähän tosta sivusta katselin uimarannassa, että onko paljon väkeä, niin vähän sivusta kattelin, että onko paljon väkeä tota uimarannalla, niin ei paljon nyt ollut näin tuulisena ilmalla. Ja näin sunnuntaina paljon väkeä uimarannassa ollut, niin päästä on sekin käyty kävelemässä ja ulkoilemassa sitten vähän, että ja sellaista. Joo, nyt on käyty vähän aikaa ulkoilemassa ja oleskelemassa ja kattelemassa tuolta piilosta, vähän niin kuin piilosta kattelisin uimarannassa sivussa. Että en ihan mennyt siihen rantaan asti katteleen, mutta ihan piilosta katselin, mutta sitten kun mä saan varmuuden siitä, että korona on tosiaan ohi, niin sit se on asia erikseen. Sitten voi mennä siihen ja rantaankin katsomaan sitten, mutta nyt ei vielä mennä ihan rantaan kattelemaan, kun ei ole varmistusta siitä, että korona olisi täysin ohi. Niin ei mennä ihan siihen rantaan asti kattelemaan, vaan ihan tätä talon nurkalta vaan kattellaan. Näin se menee. Mutta joo, nyt on jonkunlaiset kävelyt tehty ja katsotaan, kävelläänkö lisää. Tämmöstä. Joo, tämmöstä tällä kertaa. Nyt vähän ulkoillaan.